voi syödä koko ajan. Tommi, hei, toi on 8. liisi tänään. Ei. Hei, sä et saa enää mitään keikkaa, jos sä vaan syöt. En nyt syökään. Sen tän verran. Ja sitkö lopetat? Joo. Tommi, onks toi vika? Joo. Lopetatko sit? Se taksi. Mitä? Sä et voi mennä tossa kunnossa teatterille. Taksi. Mihin sä oot menossa? Bill Smoker.